Morjes! Tulin hommanneeksi tässä uuden kypärän ja katsotaanpas tästä. Mä olen siihen kehittelemässä nyt sitten kaikenlaista. Mun vanha kypärä oli jo tullut oikeastaan, meni jo yli iänkin, koska semmonen kypärän niin kun tommonen ikä, mikä arvioidaan, niin se on tommonen, joku on sanonut joskus, että se on 5 vuotta, niin se pitäisi uusi periaatteessa. No, ja mullakin on sitten se vanha kypärä, kun se on, välillä se on pudonnut sieltä pyörän päältä ja kolisua jopa asfaltillekin, niin tuossa olin MP-messuilla, niin löysinkin aika hienon kypärän sieltä. Mulla on ollut näitä supertteja aina niin kuin tähän asti. Ja tää on aika semmonen kiva avattava kypärä. Mulla on nämä rillit, niin tämmöisen avattavaa kypärää niin saa aika hyvin niin kuin ton sitten. Noi silmälasit kanssa on helppo laittaa. Sitten tässä on Pinlock kalvo niin kuin valmiina täällä jo asennettuna tänne visiirin sisäpuolelle. Et siellä on se ei oikein näy, no se näkyy, tossa näkyy kalvon reunoja vähän tuolla, niin kuin näet siinä. Pinlock-kalvo, se oikein estää sitä huurtumista sitten. Se oli jo valmiina tässä kansia. Ja tää oli tosi hieno, vaimo ihastui tähän väriin, se on tämmönen komea tumman sininen, tässä se nyt näkyy aika hyvin. Ja yksi mitä mä olin niinku haaveillut aina jo pitkään, sanotaan näin, niin on tuo kypäräpuhelin. Mä pystyn tuohon mun moottoripyörän audiojärjestelmään ja navigointisysteemeihin mä pystyn yhdistämään Bluetoothilla sitten eri laitteita, ja mä en ole vielä kokeillut nimittäin, miten tää käytännössä pelaa, mutta täällä on jo valmiina paikat. Mä oon ottanut jo tästä niin kuin pois sen kannen tuosta päältä. Niin täällä on valmiina jo sitten kypäräpuhelimet. Tässä on ne säätösysteemit ja täällä on lähetinpuoli on sitten, että tulee tänne. Täällä on jo tyhjä kolo, kun mä otin jo siitäkin kannen pois. Ja nyt tähän saa sitten laitettua valmiiksi nämä systeemit. Ja ja näytän kohta tuolta sitten se puhelinsysteemin. Ja sitten mikä hienointa tässä on, se oli mulla kanssa niinku haave, se ei täältä näy mitenkään, mä pystyn näyttämään sitä, mutta tänne kypärän sisään, niin tänne sivuille, niin sinne on integroitu jo valmiiksi noi kuulokkeet. Ne on molemmin puolin siellä, ne on valmiina siellä, ja täällä on kaikki nämä liitosmahdollisuudet. Tossa näkyy olevan, tossa on saadaan mä saan sen pois, mutta tossa on paikka, jos otetaan toi suoja pois, niin siihen saa sitten tuon mikrofonin työnnettyä valmiiksi. Mulla on mikkikin tuolla, tuli paketissa mukana. Ja nyt mä oon tätä kehitellyt tässä, kun sit mä kuvaan videolle, niin mitä mä laitan sitten tähän, niin no mä jo tohon jo kerkesin laittaa päälle yhden GoPro kameran kiinnikkeen, ja sitten tänne toiselle sivulle laitoin. Mä en tiedä, olisiko tätä sivulle nyt tarvinnut, mutta laitoinpahan tännekin, saa sitten vähän erilaisia kuvakulmia, jos haluaa. Sitten mä yritän vielä, mä en tiedä miten se tähän nyt sitten istuu tähän, mutta mä hommasin, tähän saisi eteenkin jollain tapaa. Mä tilasin semmoisen GoPro-kameran kiinnikkeen, mutta mä en tiedä, että mahtuisiko se sitten tohon väliin. Mutta se nyt näkee sitten, kun se tulee, että mihin sen laittaa, jos haluaa vielä laittaa jonkun. Koska mä haaveilen sitä, että mä saisin siitä vedettyä sitten mikrofonin tänne sisäpuolelle, että mä pystyn puhumaan siihen ajaessa sitten, kun kuvaan. Mutta katsotaan, miten nämä hommat sitten onnistuu. Katsotaanpa se, mihinkäs minä sen nyt sitten laitoin sen. Tuolla, niin tämän kypäräpuhelimen, tää tuli tuossa samalla, mä sain nimittäin hyvän tarjouksen tuolla messuilla, ja tässä on sitten tää puhelimen, mikä tulee sen takaosaan, tässä on tää lähetin ja sun muuta, ja sitten siihen löytyy tää
nämä voimakkuuden säätimet sun muut. Katsotaan miten nämä nyt sitten istuu tähän. Nimittäin kun täällä on nyt tää paikka täällä takana, niin, niin nyt tää tulee niinku tähän, se pistetään tähän tuohon noin niinku paikalle ja sitten mä vielä sitä napsauta siihen, mutta täytyisi tarkemmin tutkia, niin siinä on valmis paikka sille. Se on tosi kiva. Ja samoin sitten niinku tää voimakkuuden säädin ja muuta, niin se tulee sitten tänne kypärän sivulle tohon noin. Ja se on niinku sit siinä. Sitten vaan täytyy niinku säädellä sitä sitten, että katsoo nyt miten se sitten pelaa. Mutta että tämmönen hankinta tuli tehty. Tää oli sikäli mukava tarjous siellä messulta, kannattaa aina katsella näitä. Tän alkuperän hinta oli tommonen pyöreä 730 ja mä ensin ajattelin, että ei vitsit, että eihän mä tommoista hintaa vittis maksaa. No kuitenkin niin sitten selvisikin jo, että tää olikin tarjouksessa ja tämän tarjoushinta oli 499. No mä ajattelin, no se menee just nyt siinä, että vois ehkä raaskiin laittaa. Ja sit selvisikin, että tää paketti vielä tähän niinku päälle, niin tämä puhelinpaketti, niin sekin oli tarjouksessa siinä messuosastolla ja tämä on katsotaan Supertin, tämä on niinku tehty tähän hommaan, niin kuin siellä lukee Supert ja mä katsoin sitä hintaa, että se on 399 niin kun 389 näkyy tuossa toi niin kun normihinta 389 ja no se olikin 299 siinä tarjouksessa. Mä ajattelin, no okei, että kai mä nyt raskin laittaa sen verran, kun mä olin haaveillut tästä kypärästä ja sit mä olin haaveillut tuossa puhelimesta. Nyt mä saan kypärän hinnalla, sain puhelimenkin vielä. Tein samaa siihen 700 risat. Niin mä ajattelin, että no, antaa mennä. Ja nyt mulla on tässä sitten tää uusi kypärä, jota mä nyt sitten virittelen. Katsotaan nyt sitten miten mä saan. Mä vielä haaveilen sitä, että mä saisin sen mikrofonin tänne johonkin. Mä en ole vielä katsonut, enkä edes katsonut mä oon kerännyt vielä niin pitkälle, en ole katsonut, että mihin mä saisin sen, mistä saisin kiinni ja mihin se saisi sitten sen mikrofonin tänne kypärän johonkin sisään, kun sitä juttelee ajaessa, niin se tulisi sitten sinne videolle se selostus kiinni, mutta tätä tässä nyt sitten kehitellään. Katsotaan, kun kesä tulee pari kuukautta vielä, nyt on helmikuun puolessa välissä, niin kyllä tässä kovasti odottaa sitä kesää. Mä en vähän ajatellut, että jos mä lähtisinkin miesmatkalle. Lähtisin yksin vaan. Mä katsoisin mihin päin etuhaarukka lähtee Pemarissa viemään ja katsotaan, se haluaa nyt tonne itään. Sitten mä lähden vetämään Joensuuhun tai johonkin. Ja katsos mihin ihan itseksi ajaisi ja minkälaisia ajatuksia syntyy siinä ajaessa ja ketä matkalla tapaa ja missä pysähtyy, minkälaisia nähtävyyksiä tulee vastaan ja ottaa sille vähän iisisti. Katsos vaan mihin päin sitä keula vie. Etupää vie sitten. Mutta katsotaan toteutuuko se. Mutta sehän ei tällaisen eläkeläisen vaadi muuta kuin päätöksen lähtee. Vetää kalenterista vaan tuohon viikon päälle. Okei, toi on miesmatka ja sitten vaan lähdetään ajaa. Eläkeläisellä on tiettyjä etuja. Niin. Ja sitten kun on tää uusi kypärä vielä, niin on ihan kiva lähteä ajelee sitten tonne painelemaan johonkin päin. No okei, semmonen video tässä. Halusin vaan ihan näyttää kuinka hieno kypärä mulla nyt on. Yes! Ylpeä pikku Esa täällä uuden kypäränsä kanssa ihmettelee täällä työhuoneessa, joka on aina ylösalaisin, aina sekaisin, mutta sehän on aina sen merkki, että jotain tehdään. No ei mitään, hei, jatketaan juttua ja palataan asiaan taas kun jotain tulee, ei muuta kuin siunausta ja jes, hyvää kevään odotusta.